Otin nuo loput ohjauspiirin letkut tolleen kimppana, niin eipähän tarvi niin paljon miettiä noita, että mikä pää oli mitenkin päin ja mihissä asennossa. Tuo toimii ihan hyvin noin. Sylinteritkin otin pois. Tässä näkyy erilainen turpakappale. Tässä on tämä kylkireikä ja tuossa on sitten niinku hahlot. Erilainen turpamutteri. Tämä on aika jäykkä. Ei niinku, vaikka sitä nyt on käytetty, että sillä varmasti öljy on ollut, niin silti on niinku aika jäykän tuntunen. Tuo toinen on ihan eri tuntunen. Noin pitää vaihtaa kanssa nuo tiivistet. Niin. Mutta pitää ensin purkkaa ne ja mennä malliin, kun se melkein hakemaan. Sama tämä kontaktin lohko pitää purkkaa ensin ja ottaa O-renkkaat malliksi ja käydä hakemassa. No niin, nyt on lohkot purettu tiivisteiden vaihtoa varten. Ja tuolla on se kuormaajan kaksikarainen lohko. Ja sitten tuossa on tuon nelikaraisen lohkot ja päädyt. Ja täällä on vivut ja muuta ylimääräistä. Ja sitten tässä on vielä sitten nuo karat kaikki. Tuo on vähän pitempi, tämä on, niin se, tämä on se kara, missä on kellunta. Nuo on ihan perus. Ja tämä on sitten moottorikara, niin tämä ei tunnu lähtevän tältä kupista edes pois. Siellä ilmeisesti ei niin kuin ole jousia ollenkaan, että se on semmoinen niin kuin jäykkä. Ja tuli semmoinen mieleen joku kommentoikin tuossa, että saisi niin kuin kellunnan tuohon kuormaan ja aika helposti. Että niitä saa irrallisena. Mutta tuli nyt mieleen, että tämä kellontakara on minulla täällä vähän niin kuin ylimääräisenä täällä kopissa olevassa lohkossa. Ja nyt kun purin, niin ne näyttäisi, niin kuin, että ne, tuossa on pikkusen eroavaisuuksia. Että näistä niin kuin lähtee tältä päästä tuo, siinä on tuommoinen irtorikka, minkä alla se tiiviste ja noissa se on niin kuin kiinteä, mutta tämä pulttijako ja kanavapaikat ja O-renkkan kokokin niin kuin täsmää. Niin voisin nyt tehdä sillä tavalla, että me laitan sen kelluntalohkon, että me laitan sen lohkon, missä on se kellunta, niin tuonne kaksiosaseen. Ja sieltä tähän toiseen, niin saan siihen etukormaan ja nyt sen kellunnan. Joutuvan luultavasti sitten kääntämään sen joistikin niin kuin ympäri, koska sen asensin nyt eri päin, mitä raktorissa on ollut. Ja käänsin vaan letkut toisinpäin, että se toimii. Mutta se kelluntahan on aina vaan yhteen suuntaan. Se nyt voi olla, että me joudun kikkailemaan vähän sitten niillä vajereilla ja joistakin suunnalla, että se toimii se kellunta niin kuin alaspäin mentäessä. Siinä on vanhat O-renkkaat. Siinä on ne 4 O-rengasta per lohko ja sitten 2 O-rengasta on vielä tuossa karan molemmissa päissä. Niin ne nyt vaihan kaikki. Sitten päävaro tai tuo lohkon varo on kanssa, niin joko tähän vaihan tiivisteet tai sitten ostan uuden varon, mikä on pikkusen isommalle paarimäärälle. 175 oli tuo. Ja minullahan täällä koneessa on nyt niin kuin erillinen varo tässä.
tässä, niin sitä silloin nostin, niin se pysähtyi siihen 170, niin periaatteessa ne voisi noissa olla vähän ehkä isommat, vaikka 200, ja sitten tällä saa pysäyttää niin kuin sen varon sitten, mihin haluan vaan. Ja tässä on sitten tuon toisen tiivisteet, ja siellä on jo varoja. Ja sitten nämä on niin kuin nuo lohkokohtainen varo vielä lisäksi. Tässä on niin kuin se pultti menee tuosta läpi, sitten jousi ja tuo. Niin näihinkin ehkä voisi vaihtaa nuo tiivisteet. Täältä nuo mukaan ja käyvät tuolla hydrauliikkaliikkeessä. Viimeksi kun kasasin nämä sylinterit näillä uusilla nipoilla, niin siinä oli ongelma, kun täällä on kartio tuolle niin kuin O-renkaalle, ja näissä vanhoissahan on tämmöinen niin kuin tila sille. Ja nämä kaikki uudemmalliset on sillä tavalla, että siellä on kartio niin kuin täällä nipassa. Niin se puristaa nyt sen O-renkkaan sen kahden kartion väliin, niin tämä on vähän semmoinen epävarma tämä liitos. Ja silloin, kun hommasin nämä, tai ekan kerran laitoin näin, niin naaretti, että hitto kun sorvi, niin olisipa hyvä pyyhkistä. Ja nythän minulla on sorvi, tuli äsken mieleen, niin kokeillaan nyt, saisi tuosta vaan otettuun tuon niin kuin kartion pois tai pienemmäksi, niin siinä on vähän enemmän tilaa sille O-renkkaalle. Se tuolla tulisi vähän varmempi. Tähän tyyliin, eli siitä on vaan nyt tuo kartio viistetty suuraksi. On vähän enemmän tilaa tuolla O-renkalla. No niin, nyt on tiivistet haettu. Haettu sylintereihin ja toisen sylinterin tuossa jo kasasinkin. Ja nyt olisi tämä toinen jäljellä. Eli tämän verran tässä on tiivisteitä. Vanhat oli vähän eri mallisia, lähinnä tämän männän tiivisteen osalta. Ne oli molemmissa sylinterissä vielä erilaiset. Mutta tämmöiset ne antoi sillä mittojen mukaan. Eli huuli tiivistetty tuonne ihan niin kuin ensimmäisenä tuonne turppaan. Sitten siihen tulee lukkorengas, metalliprikka ja sitten tämä männänvarren tiiviste. Ja sitten siinä on tuommoinen ohjurirengas. Ja sitten tuo turvan O-rengas tulee sitten tuonne väliin. Ja sitten tämä mäntä. Mäntä on tämmöinen kaksiosainen. Eli tämä tulee tuonne, kun tuonne ja sitten tuo loppu kiristetään tuohon. Sillä on tuonne noiden niin kuin kappaleiden väliin. Tulee O-rengas tuonne. Ja sitten on nämä liukurenkkat. Tulee tällä tavalla molemmin puolin tätä männän tiivistettä. Ja siinäpä se sitten kiristetään tuo ja laitetaan lukkosokka sitten tuonne reikkään. Eli tämmöiset oli nämä sylinterit. En ole ikinä ennen sylintereitä avannut. Niin sinällään tiennyt ihan mitä odottaa, mutta tämä oli aika helppo onneksi purkkaa, kun nämä lähti niin kuin sokilla ja kohtuupienillä vaivalla irti. Se sylinterissä oli erilaiset turvat, eli tässä on tämmöinen, missä on reijät täällä sivussa ja tuossa toisessa oli niin kuin kolot täällä ulkoreunalla. Niin molempi olisi niin kuin oma avain olemassa. Ja ensin mietin, että ostan semmoisen avaimen. Mutta sitten kun ne oli vielä molemmat erilaisia, niin ajattelin, että testaan nyt lähtisikö sen olla isolla piheillä auki, että nyt ei tässä mene niihin työkaluihin kaikki rahaa, kun voi olla, että ei tule niitä ikinä enää käytettyä niitä tämän jälkeen. Jonkun verran lämmityn ja sitten kumivasaralla avustin vielä sitä, niin kyllä ne auki lähti lopulta.
Oli vähän ruostunut tuo kierre tuosta. Mutta kasattanut täyslinteri tässä kanssa ja tänne maalata vielä jossain vaiheessa. Kääntöslinterit on kanssa nyt huollettu, eli on vaihdettu tiivisteet ja nämä nipat on tosiaan nyt vähän paremmin sovitettu tuonne ja laitettu lukitteella kiinni, jättivät pyörähän. Jouduin käyttämään vielä molemmat auki tuosta ekalla kerralla tämän turvan, O-rengas, mikä tiivistää tämän sylinterin ja tämän välin, niin se paikalle laittaessa niin kuin viisti semmoisen suikalleen irti siinä, onneksi huomasin. Ja sitten toinen mikä, niin tämä ei mennyt ihan pohjaan asti tämä turpamutteri tästä. Ja sillä ekalla kerralla luulin, että se on se tiiviste, mutta sitten kokkeli ilman tiivistettä, niin siihen jää semmoinen pikkuinen rako. Niin me epäilemme, että tässä on ollut tämmöinen samanlainen, mutta tähän on vaihdettu tiiviste, että se on luultavasti hajonnut se. Tai vastaava, niin tähän on laitettu toinen mutteri, ja se oli pikkusen niin kuin liian pitkä se pohjas. Täältä mistä ne kierteet alkaa, niin se kaulus niin kuin pohjas tänne. Me pikkusen sorvilla sitä otin pois, että nyt se niin kuin meni tästä vasten. Sinällään se ei muuta haitanut, mutta aika ikävä tässä oli semmoinen millin rako, mikä keräsi paskaa ja vettä tuonne kierteisiin vähän enemmän. Sen sorvasin ja laitoin sitten se O-renkkaan ja nyt se vähän reilummin laitoin liukastetta vielä sinne öljyyn, että se ja nyt tuntui kierrettäessä, että se ei niin kuin pysähtynyt siihen niin kuin samalla tavalla niin kuin edellisellä kerralla, niin oletan, että se nyt meni siihen kunnolla. Ja tämän puri sen takia, kun siinä tuossa männässä siinä on niin kuin 5 osaa siinä tiivistepaketissa, siinä on ne ohjurit ja sitten nuo vihreät rinkulat ja sitten se itse tiiviste. Ja sillä ekalla kerralla kun kasasin, niin katsoin, että on vähän jännää, kun jäpi tälleen niin kuin väljäksi. Väljäksi ja sitten vasta kun tämän kasasin, niin huomasin, että tässä ne meni niin kuin vasten. Niin purin sitten tämän vielä ja katsoin, että onko siinä se pienempi O-rengas, mikä sillä pohjaa. Mutta se oli vaan niin kuin se männän osat niin kuin sillä tavalla, että sen tämmöiselle tiivistelle niin ei oikein onnistunut. Tai ei niin kuin mennyt tarpeeksi kiinni, ne otti tosiaan vasten. Niin sorvasin myös siitä sitten niin kuin 0,7 milliä pois. Mittasin rakotulkilla sen, niin kuin paljon se suurin piirtein on. Ja sen verran otin sorvilla pois ja sitten laitoin nippu. Niin nyt se meni aika hyvin tässä, niin kuin, meni aika hyvin tasan. Ja se et voi sillä lailla, että se männän tiiviste on niin kuin reilu 0,5 milliä niin kuin väljä. Et aina kun paine vaihtuu, niin se tiiviste liikahtaa vähän aina niitä ohjureita vasten. Ja niin se nyt, että se on semmoinen näpäkkä paketti. Mut ne on nyt tuossa valmiina. Voisi vielä maalata tosiaan tuon. No niin, aloitellaan tätä lohkon kassausta nyt tässä. Tiivisteitä on käyty, eli tässä on 3 kokoisia tiivisteitä. Eli tuossa on isoin versio, joka tulee tänne. Ja sitten on tämmöisiä vähän pienempiä kanssa näihin, ja sitten nuo ihan pienimmät, niin nuo on niihin. On sitten noihin karojen tänne päihin. Tässä on se kuormaajan 2-lohkonen venttiili. Ja me nyt teen sille, että me otan tuosta toisesta sen lohkon, missä se kellunta, niin tähän toiseksi. Niin me saan tuohon aissoihin kellunnan tehtyä. Nämä on pieniä eroja. Siinä on muun muassa nämä on vähän erikokoiset näissä lohkossa. Mutta niin kuin muuten täsmää niin kuin tämä jako ja nämä, niin me oletan, että se onnistui se vaihtaminen tuolla. Tein sille vähän tyhmästi, että laitoin kaikki nämä vanhat tiivistet niin kuin samaan kassaan ilman sen tarkemmin kahtomatta. Ja jätin sen O-renkan mittauksen tavallaan tuonne ammattilaisille. Kyllä ne pojat vähän aikaa siinä pöydällä noita mittali. Lajitteli ensin, että samankokoiset samaan ja mittasivat ja sitten niiden mukaan antavat mulle tiivistet. Mutta meni siinä aika pitkään kyllä, että pahoittelut siitä.
Sitten noihinkin on uudettiin renkkat laitettu ja tuohon kaikki kolmen, tuohon varroon ja noihin. Niin kaikki nyt vaihtuu kerralla, niin jospa se nyt vuoto loppuisi siihen sitten. No niin, nyt on tämä kuormien lohko jo tehty. Tuohonkin on nyt uudet tiivistet tuohon sarjanippaan. Tämä on nyt täysin läpikäyty, kaikki O-renkkat on vaihdettu ja tiivistet. Ja on tosiaan nyt se kellun alla oleva lohko tuossa kuormaajan nostosylinterille. No niin, sain tämänkin lohkon kassan tuossa. Tuo pitää vielä päivittää tuo, siinä on erilainen tässä karassa, minkä vaihon tuo pää. Ei käy suoraan pitää tuota, mutta nämä muuten toimii ihan hyvin. Tää on vähän tuota jäykähkö. Että tuota, katsottaisitko sinne öljy mennä, että löystyykö se vai onko sinne jotain muuta häikkää. Mutta tuon lohkon myötä tässä onkin sitten päästy taas siihen vaiheessa, että voidaan ruksata taas yksi tältä pois. Eli hydraulikkakomponenttien huolto, lohkot ja kääntösylinterit. Sylinterit pitää vielä maalata, mutta huolto on tehty. Yes.